Tämä on juna-asema. Junat lähtevät asemalta kääntöpyörän avulla. Huomio! Täytyy odottaa raidevaihdetta ja vihreää valoa. Nyt menoksi! Juna kuljettaa tukkeja ja laskee ne jokeen. Tukit kelluvat itsestään kohteeseensa. Matkustajajuna on saapunut asemalle. Varokaa, juna liikkuu yhä. Toinenkin juna on lähdössä asemalta. Mitäs täällä on oikein tapahtunut? Vaihde on rikki. Odottakaa! Onnettomuus! Junat törmäsivät. Hätäajoneuvot saapuvat nopeasti paikalle. Ensihoitaja arvioi tilanteen ja soittaa paikalle korjaajan. Korjaaja saapuu. Nostokurki nostaa veturin takaisin raiteilleen. Sitten se nostaa toisenkin junan paikoilleen. Nyt juna voi peruuttaa pois rikkoutuneen vaihteen luota. Enää tarvitsee korjata vaihde. Valmistaa. Vihreä valo. Olemme taas liikkeellä. Tämä on tikki. Tässä on plug. Oho, varovaisesti, flamit. Putositte lelulaatikkoon. Avataan se! Avaa se! Oi! Avaa laatikko. Ole kiltti. Avaan sen. Kiitos. Mitä laatikossa on? Odota
laitetaan kaikki ulos. Katso raiteet. Oho, niin monta. Tämä on silta. Raideristeys. Tiepalkit. Tässä on kirvesmies. Täytyy sahata puita. Tämä on kirvesmiehen auto. Hihihihi. Näyttää hyvältä. Otetaan esille tukkirekka. Auto, joka kuljettaa tukkeja ja puun runkoja. Tässä on puu ja tässä on kirvesmiehen laukku. Siinä kaikki. Laatikossa ei ole muuta. Suljetaan se ja laitetaan pois. Rakennetaan rautatie, silta, palkit, raideristeys, ja raiteet. Plug, tämä ei ole sinun auto. Palauta se. Kirvesmiehen täytyy mennä töihin. Kootaan tukkirekka. Näin. Huomenta, poliisi. Huomenta. Vasenta tietä ei voi ajaa. Siellä on seismerkki. Ajan toista kautta. Kirvesmies saapui töihin. On aika kaataa puita.
Homma tehty. Nyt hän voi levätä ja lounastaa. Tukkirekka hakee pilkotut puut. Laitetaan tukit peräkärryyn. Voit viedä ne sahalle. Vuff, vuff! Moi! Katso, täällä on laatikoita. Yhdessä niistä on poliisiasema. Mikä näistä? Tämä vai tämä? Vuff, tämä! Katsotaanpa. Väärä laatikko. Vuff! Hyvä. Avataan tuo punainen. Raiteet. Poliisiasema. Poliisiauto ja pikkuihmisiä. Vuff! Harmaa palikka. Avataan poliisiasema ensin. Rikollisia pidetään kaltereiden takana. He jopa nukkuvat siellä. Mikä tuo harma juttu on? Se on osa tietä poliisiaseman yhteydessä. Raiteet ja ramppi yhdistetään siihen. Uff! Yhdistetään raiteet! Uff! Hyvä! Kootaan nyt poliisiauto. Mitä nämä pikkumiehet oikein ovat? Otetaan selvää. Tämä on rohkea poliisi ja tämä rikollinen. Poliisi on töissä alakerrassa. Rikollinen on telkien takana. Sehän on iso kaupunki. Uff. Oh.
Oho, katso! Rikollinen pääsee karkuun! Poliisi! Poliisi! Ota kiinni! Nopeammin! Jälkiä. Hei, näitkö rikollisen? En nähnyt. Missä paloasema on? Tuolla. Kiitos. Kerro, jos näet hänet. Poliisi, katso! Rikollinen piileskelee junan takana. Siellä hän on. Paikallasi. Olet pidätetty. Poliisi ajaa rikollisen takaisin asemalle. Jossa hänen täytyy pysyä.